lamaa ja uhreja, joita on, jotka tai joku sukulainen on 25 vuotta ollut löysässä hirressä velkakoukussa, eikä mihkään pääse. Jos sulla on luottotiedot mennyt, et saa puhelinliittymää, et saa vuokrasopimusta, ja kuitenkin nämä ihmiset vois hyödyttää Suomen kansaa ja tehdä työtä täällä. Sen takia mä oon sitä mieltä, että 25 vuotta hirressä riittää. Nämä ihmiset on kerta kaikkiaan päästettävä jo veloistaan. Siitä me emme hyödy enää mitään, että heitä siellä roikutetaan, koska mä haluan sen, että heilläkin olisi säällinen tapa vielä tienata jotakin, tehdä työtä, koska tällä hetkellä heillä ei sitä ole, ei jää mahdollisuutta kuin olla joku yhteiskunnan elätettävänä tai sitten tehdä pimeitä työtä. En ole mikään Amerikka-fani, mutta olen käynyt siellä nyt 4 kertaa tutustumassa paikalliseen elinkeinoelämään, kun olen ollut ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtajana, vetänyt siellä valtuuskuntia. Niin siellä on konkurssilaki nimeltään Chapter 11, ja se tarkoittaa sitä, että jos munat sulta menee talous ja tavarat, mutta ei mene tulevaisuus. Ja Suomessa menee kaikki, menee myös se tulevaisuus. Jos sä mokaat, sulta menee kaikki, mutta ei tulevaisuus. Vaikka Suomessa ei ollutkaan Chapter 11, niin mä oon tehnyt konkurssi. Raimo Vistbacka oli SMP-puheenjohtaja ja minä puoluesihteeri, kun mentiin konkurssiin. Jos ei olisi saatu uutta mahdollisuutta, niin minä en tässä pääministeriehdokkaana puheita pitäisi. Tai olisi saatu vaaleissa 39 kansanedustajaa, 1002 kunnanvaltuutettua, 2 meppiä. Jokainen tarvitsee ja jokaisella pitää olla uusi mahdollisuus. Me emme voi tehdä sitä, että kun kerran epäonnistut, oot työntekijä, yrittäjä, ihminen ylipäätään. Kaikille tulee virheitä, ja jos me tämä viedään pois, että meillä ei ole epäonnistumisen mahdollisuutta aloittaa uudestaan, hyvät ystävät, me emme tule pärjäämään. Hyvä, Kimo, hyvin suuri. Koska me tarvitaan sitä, että me yritetään mennä eteenpäin, pidämme toisistamme huolta. Sitten haluan sosiaalipolitiikasta sanoa pari asiaa. Ensin se on tämä sote, ja sehän tulee jo korvista ja sieraimista ulos. Mutta mä haluan kertoa perussuomalaisten perusperiaatteet tästä. Ensimmäinen perusperiaate on se, että sinut hoidetaan sairauden perusteella, ei lompakon perusteella. Mitä tämä tarkoittaa? Tämä tarkoittaa sitä, että meillä on 3 eri asiaa huomioitava tässä. Ensimmäinen on se, ne jotka ovat töissä, niin heillä on valtaosaltaan työterveyshuolto. Heidän työterveytensä tulee hoidettua sitä kautta. Ne, joilla on rahaa, niin he voivat mennä Dextraan, Diakoriin tai Mehiläiseen, nostaa luuria ja sanoa, että mä tuun 3 tunnin päästä. Heilläkään ei ole ongelmaa. Missä on ongelma? Ongelma on perusterveydenhuollossa. Ongelma on siellä. Keitä siellä ovat? Pienituloiset, eläkeläiset, lapsiperheet, opiskelijat, omaishoitajat, kotiäidit. Ja meidän täytyy tähän terveyskeskus perusterveydenhuoltoon satsata. Mistä mä tämän tiedän? Muun muassa minä saan tukiopetusta kotona. Vaimoni on erikoislääkäri ja hän sanoi, että tänne satsaamalla pystytään säästämään kalliista erikoissairaanhoidosta. Nimittäin suomalainen pitää hoitaa tavalla tai toisella, jos häntä ei hoideta ajoissa, jos ei hän pääse ajoissa hoitoon, niin sitten viedään piipaa autolla, ambulanssilla, sairaalaa, ja sitten se on erikoissairaanhoito, joka maksaa enemmän. Meidän täytyy pystyä hoitamaan meidän vanhukset, ne ihmiset, jotka ovat sairaita. Sen takia täällä veroja maksetaan. Yksi ryhmä, jonka haluan erityisesti nostaa esiin, on omaishoitajat. Jos omaishoitajat eivät jaksaisi ja tekisi niin paljon työtä Suomessa sosiaalipolitiikkaa läheistensä eteen, meidän talous romahtaisi oikeastaan kertalaakista ja paljon pahempaan notkoon, missä nyt ollaan. Mitä tarkoitan tällä? Jokainen omaishoitaja
joka hoitaa läheistään. Olkoon vammainen mies, naista, nainen, miestä, ketä tahansa, niin tekee kahdella tapaa suuren palveluksen yhteiskunnalle ja ihmiselle. Ensimmäinen on tietenkin se, että jokainen meistä haluaa tuntea lämpöä, rakkautta, tulla hoidetuksi. Ja nimenomaan ei ihmiset valtaosin pelkää sitä, että kuollaan. Kaikki me joskus kuollaan. Mutta sitä pelkää moni, että jää unohdetuksi, hylätyksi, kukaan ei hoida. Sen takia se, että joku omainen, lähiomainen tekee sen kodissa tai kodinomaisessa olosuhteessa sinulle laupeuden ja rakkauden työnä, se on moraalisesti arvostettava asia. Sitten on toinen näkökulma. Se on myös taloudellisesti yhteiskunnalle edullista. Jokainen omaishoitaja säästää yhteiskunnalta merkittävän rahasumman, koska mummoa ja pappaa ei voi kipata kunnan talon portaille ja sanoa, että siinä on. Nimittäin jos omaishoitaja jättää sen tekemättä, niin silloin yhteiskunnalla on vastuu ja se tulee maksamaan paljon enemmän. Sen takia yksi iso sosiaalipoliittinen toimi on se, että me pistämme omaishoidon riippumatta asuinkunnasta kuntoon ja Kelan maksettavaksi, jotta sen saa kaikki samoilla kriteereillä ympäri maata tasapuolisesti ja oikeudenmukaisesti. Hyvä, Timo. Sitten vielä lyhyesti kaksi asiaa, jotta jää myös aikaa keskustelulle. Toinen on, minkä mä haluan tuoda esiin, on tämä ulko- ja turvallisuuspolitiikka. Mä oon ollut tänä vaalikautena 4 vuotta eduskunnan ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja. Mitä me Suomessa haluamme kaikista eniten? Me haluamme elää sisäisesti ja ulkoisesti turvallisessa maassa. Me haluamme sitä, että meitä ei uhata sodalla eikä väkivallalla. Miten me tähän pystymme varautumaan? Siten kahdella tavalla. Toinen on, että me pidämme meidän puolustuskyvystä huolta, jotta me pidämme kynnyksen yleisen asevelvollisuuden ja tämän isänmaallisen toiminnan, jota puolustusvoimat tekee, sille kuuluvassa arvossa, sille kuuluvin resurssein. Ja toinen asia on tietysti taitava ulko- ja turvallisuuspolitiikka. Ja tässä uskallan kehua vaikka naapuripuolueen miestä Sauli Niinistöä. Hän on ollut erittäin hyvä presidentti. Mä oon ollut hänen kanssaan paljon tekemisissä, nyt kun on ollut ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja. Ajatelkaapas, muutama vuosi sitten nämä vanhat puolueet halusivat viedä tasavallan presidentiltä kaikki valtaoikeudet. Että jos mitään muuta tarvinnut kuin tulla maatalousnäyttelyyn näyttää saksia siinä, että seremoniamestarina. Mutta luojan kiitos. Perussuomalaisten Raimo Vistbacka oli siinä komiteassa ja sai muut mukaan, että presidentille jäi valtaoikeuksia. Ja nyt on hyvä, että Sauli Niinistön hallituksen ja eduskunnan johdolla tätä asiaa hoidetaan, koska toinen mahdollisuus olisi, että ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa mentäisi Alexander Stubbin ja Carl Haglundin johdolla. Parempi, että mennään Soinin ja Niinistön johdolla. Ja se vielä tarvitaan myös sisäinen turvallisuus. Meidän lähtökohta perussuomalaisissa on se, että ihmisellä pitää olla oikeus kulkea turvallisesti niin lähiöissä, kaupungin keskustoissa kuin muuallakin. Me emme hyväksy rikollisuutta emmekä väkivaltaa. Me edellytämme, että väkivaltarikoksista, raiskauksista saa kunnon tuomiot. Ja jos on sellainen toiminta, että on tänne tultu ulkoa ja tehdään näitä, niin sitten sanotaan, että kiitos käynnistä tohon suuntaan. Se ei ole mikään muu mahdollisuus tässä. Sitten lyhyesti sanon siitä maahanmuutosta, josta meitä aina paljon arvostellaan. Sanon siitä kaksi asiaa.
Me voidaan sitten kinastella siitä, että onko oikein vai onko väärin vai miten on. Yksi asia on varma. Ainoastaan perussuomalaisella puolueella on näitä vaaleja varten maahanmuuttopoliittinen ohjelma. Kellään muulla ei ole. Toinen asia. Ainoastaan perussuomalaiset on julkaissut kustannusarvion siitä, mitä maahanmuutto maksaa, oikein tai väärin. Mä ihmettelen, meillä on yliopistoa, meillä on kaiken näköisiä tutkimuslaitoksia, ties mitä. Niin me osataan kyllä kuurnia milloin mitäkin aihetta nollatutkimuksilla, että melu on kadun puolella suurempaa kuin pihan puolella. Tai että 7. kerroksessa käytetään enemmän hissiä kuin 1. kerroksessa. Niin miksi se mukaan olisi niin monimutkaista laskea näitä kuluja? Ja me haastamme muut puolueet siihen, että katsotaan nämä asiat. Jos meidän luvut ja periaate on väärä, tulkaa, korjattaa, tehdään sitten yhdessä parempi. Mutta tieteellisen tutkimuksen periaate ei ole se, että katsotaan, että mikä on sun mielipide, vaan katsotaan, että pystytkö sä todistamaan asiat. Meidän jokaisen täällä, kun me kysytään, että mitä on 3+5, niin jokainen meistä tietää, mitä se on. Ja tällä tavalla se täytyy myös katsoa, että jos sulla on samat edellytykset, samat alkuluvut, niin silloin sulla täytyy olla sama johtopäätös. Ja sen tässä me uskallamme sanoa näistä asioista. Ja sitten vielä yksi asia loppuun. Täällä Turussa on muun muassa ollut tapaus, että joku on lähtenyt sotimaan Syyriaan ja Irakiin Isiksen riveissä. Suomalaisista tai Suomesta on lähtenyt tämmöiseen toimintaan 60 ihmistä. 10 on kuollut. Minä en voi ymmärtää sitä, että jos ihmiset tulevat tänne hakemaan turvaa ja tulevat vainoa pakoon, niin he täältä lähtevät sitten sellaisiin raakalaismaisiin operaatioihin, joissa naisia ja lapsia haudataan elävältä tai ihmisten päitä leikataan ja se videoidaan. Me emme hyväksy tällaista toimintaa. Jos sieltä tulee takaisin, on tehnyt sotarikoksia, pitää tuomita. Ja jos sieltä tulee takaisin myöskin tehtyä näitä rikollisia tekoja, niin heidät pitää voida karkottaa. Me emme hyväksy sitä. Me haluamme auttaa kaikkia ihmisiä tasapuolisesti. Me emme sorra ketään, mutta ei voi olla niin, että meidän yhteiskuntarauhaa horjutetaan tällä tavalla. Tämän me perussuomalaiset uskallamme myös sanoa. Ja aivan lopuksi. Nämä vaalit ratkeaa äänestämällä. Mä olin Porissa. Voitte ymmärtää, kun mä oon Raumalla syntynyt, mä olin Porissa. Niin mulla yksi äijä tuli sanoa, tuohon lähelle tuli huutaa, että Soini, ei susta voi tulla pääministeriä. Mä sanoin hänelle, että kuule, musta voi tulla pääministeri, mutta susta ei voi tulla. Se kysyi, että miten niin? Mä sanoin, että mä oon ehdokkaana, sä et ole. Näin yksinkertainen asia. Sitten täytyy myöskin sanoa, että